Mutta onneksi toi päivä loppui tohon, kun oikeesti mä en olisi jaksanut ollenkaan enemmän. Ei kyllä. Enempää olla tunnilla, mutta hei, tästä teette viikonloppuna. Pitäisikö meidän taas tehdä jotain? No mä kelasin kyllä, että sinänsä vois lähteä ehkä. On... Moi Jens! Moi Meilin! Moi Aaron! Joo, moi vaan. Moi. Mihin sä oot menossa oikein? Kotiin, eikö sulla ollut tanssitunti tänään? Mitä sä luulet? Sun pitäis muistaa, milloin mulla on tanssitunti. Mulla on ollut samoina päivinä varmaan 3 vuotta. Okei, okay. Hei. Sori vaan, että mä en muista joka ikistä harrastusta ja milloin sulla on mitäkin. Mutta oikeesti, meillä on tässä niinku juttu kesken, että jos voisit omaa tahtia mennä vaan kotiin. Kuulostaa mun mielestä tosi tylsä. Hei, please. Mitä please? Me ollaan menossa samaan suuntaan, niin mennään nyt samaan matkaan. Mitä please? Me ollaan menossa samaan suuntaan, niin mennään nyt samaan matkaan. No, jos sä lähet nyt kotiin, voidaan pelaa yhdessä pleikkaa viikonloppuna. Sä pelaat muutenkin joka viikonloppu. Tai enkä pelaa. Enkä pelaa. Hei, et rupee mitään matkimaan tässä. Ihan... Tää menee ihan ärsyttäväksi. Hei, sä saat puolet mun viikkorahoista, jos oot nyt hiljaa ja lähet menee. Yli puolet. Joku raja. Okei, puolet. Sinne taisi mennä sun viikkorahat nyt. Mitä luulet, että äiti sanoo, kun mä kerron sille, että sä tulit tänne ärsyttämään meitä ja roikkuu meidän perässä ilman mitään syytä? Varmaan, että sun pitäisi olla siskolles ystävällisen. Hei, mä en tuu koskaan roikkuu sun kavereiden perässä, kun te hengaatte yhdessä. Sä oot ärsyttävä, mitä ikinä teet! Ja oikeesti sä oot niin lapsellinen ja niin väärässä! Mikä idiootti! Aija! Lähden nyt menee. Mitä, please? Mulla on menossa samaan suuntaan, niin mennään nyt samaan matkaan. Okei, okay. No sen kun roikut. Kiinnostaako sua kenties Etelä-Amerikan vuoristot? Mitäs tollaista kysyt? En mitä kiinnosta ollenkaan! No entäs jotkut Afrikan järvistöt? No ei kiinnosta, no. Ei. Tää aihekin on niin tylsä. Tässä ei jaksa edes aloittaa. Teikö mä en niinku... Ei jaksa keskittyä, ei. Oikeesti, maailman tylsästä tehdä jotain mantsan esittelyä. Mulla on niin tylsää. Tätä me sitten taas tehdään. Eli jos sä haluat lähteä, niin sä voit lähteä. Mutta tässä pitää antaa työrauha, antaa meidän keskittyä. Niin jos sä haluat mennä kotiin mun kanssa, niin sä venaat täällä ihan hiljaa. Okei? Okay?